Siinä on ribsia, ribs, gego, gego galega gigelo. Kysyin siinä lihatiskillä, että pistääköhän palasiksi ne ribsit, niin sanoin, että pistäpä vain. Ei tarvitse itse ruveta sitten erottelemaan. Juu, mitähän tässä olisi? 600-700 grammaa ehkä. Sitten leipäjuustosalaattia on tuommoinen rasia. Minä teen tämmöisen spesiaalisoussin, kuulkaas, ribseille. Enkä minä nyt kerralla ihan kaikkia vedä, en. Kyllä sitä jää vielä vähän tuonemmaksikin. Felixin Hellfire ketchupia, kepsuttia. Tästä tulee kuin special sauce. Noin. Poppiksen rokoto. Noin. Näyttää muuten aika hyvälle. Vai mitäpä mieltä on, raati? Sitten tätä soosia testailemaan tässä. Tai enkä minä tätä paperia tässä. Saahan ne pestyäkään. Ai että. Voin sanoa ihan oikeasti, että ai että, nyt on nimittäin hyvä. Nyt on setit kohdilla. Ja aika paljon muuten syömistä. Luiden ympärillä. Katsokaapa. Entäpäs leipäjuustosalaatti? Onhan se. Hyvä on. On. Mutta Nämä muuten on. Ihan törkeän hyvää. Minä en kiusa teitä enempää. Kyllä. Ei malta lopettaa syömistä. Hyi hittolainen, mikä setuppi on. Dead or Alive 2 pelin bonaarissa 90 sentin paakulla. 2 kierrosta aikaa tuohon keskelle Wildi nyt. Come on. Keskelle Wildi. You can do it. Toikin maksaa jo ihan ok. Paljonkohan toi on? €310. Nyt siihen keskelle. Keskelle. Ai että.
Yksi pinni jäljellä. Et tee tätä nyt. Se on tultava siihen. Tai joku premiumi. Anna toi joku premium siihen keskelle. Tai wildi. Ei tietenkään. Pui. No. Siihen kun olisi wildi tullut tuohon keskelle, olisi lisää spinnit tullut. 5 ilmaskerta lisää spinnejä. Eli tuommoinen ihan sekaasin meni. Siinä olisi ollut mahdollisuus tuhansien, kymmenien tuhansien eurojen voitto. Otetaan nyt tämäkin vastaan tietenkin. Damn it!